Morjesta. Se on vapun jälkeen ensimmäinen maanantai ja Satakunnan mobilistit on jokiparkissa tänään. Mennään kattoo vähän miltä se oikein näyttää. Semmonen nopea stintti. Hiukan rupee olemaan kevät lunssaa kohdallansa. Ei viivytä pitkään. Oha, täällä jo ihmisiä. Punainen Mustangi ja porukkaa siinä vaan parveilee hirveästi. Siinä täytyy olla jotain erikoista. Pikaset kahvit vielä otetaan kiertävästä köökistä ja sen jälkeen lähdetään kotiin. Tämmöstä täällä on. Käykää hei jokiparkissa. Se on moro.